Uusi reppu testis. Varamara, Kuusijärvellä taas. Keuruu ja Pihlajaveden vesistö. Että aika lailla niin kuin lähtee samaan malliin kuin viime vuonna tämä retkeilykausi tästä liikenteeseen. Eli Pihlaiskosket ja Kuusikoski on nyt tässä kohteena tällä kertaa. Kierrellään vähän taas tossa ja kokeillaan. Selässä on uusi reppu, että miltä se oikein vaikuttaa. Ei mitään muuta kuin tervetuloa mukaan uudelle videolle. Sitten tuli heräteostuksena tämmönen uusi GoPro. Näppärän kokoinen kamera. Kamera tänne, niin kokeillaan sitä tässä vähän samalla, että miltä näyttää. Ei mitään, lähdetään katsoa, että paljonko tällä kertaa on vettä tuolla maastossa. Tämä koskialuehan on reilun kilometrin mittainen tossa, että siinä nyt kolmikko koskea sinun peräkana, ainakin kaksi. Ja kalastajien suosiossa kyllä, että taimenta sen ainakin on oikein rasvaiväistäkin. Ja sitten istutettua tietysti lisäksi. Kuusikoski alkaa jäämään tuonne taakse pikkuhiljaa, että lähdetään kiipeämään tuonne ylöspäin. Et jos meinaa testi kantaa reppua, niin pitää vähän enemmän kantaa varmaan kuin toi 300 metriä. Tosiaan niin onhan tällä reissulla muutakin uutta. Et on reppua ja toi GoPro ja sitten nämä Revolution Rasen housut. En nyt muista mallia, mikä se on. Mä voin koittaa laittaa sen tuohon alas. Ihan tosiaan kaikki niin omalla rahalla ostettu, että ei ole mitään yhteistyötä tai semmoista. Tää vaan on hyvä sanoa tämäkin asia nykyään. Housut on kyllä hyvät. Vähän kevyemmät, ja se on irrotettu, että noi lahkeet, että sitten kesemmällä niin varmasti tulee käyttöön. Ensimmäinen tuote Revolution Raselta ja niin se tuntuu vähän, että ei se ihme, että ovat näin suosittuja. Hyvän tuntuisia kamppeita. Jonkun kerran näitä nyt pitänyt tässä jo. Ei ollenkaan niin kuin mitään moitetta, että hyvät on. No joo, jatketaan matkaa. Tehdään tommonen muutaman kilometrin lenkki. Lenkki hyvin pitkälti sama, mitä viime vuonna tehtiin. Jos tuon videota katsoo, niin käy katsomassa. Se on ensimmäisiä videoita tällä kanavalla. Onkohan yhtään muuten kehitystä tapahtunut? Sitä kommenttia tuohon alas. Tästä Pihlaiskosken läpi tähän menee tämmönen Pirkan taival. Tämähän on retkeilyreitti, joka menee Tampereelta Ähtäriin mun käsityksen mukaan. Et siinä on Helvetin järven kansallispuistoa ja Seitsemisen kansallispuistoa matkan varrella. Se ilmeisesti on osittain vähän mennyt jo käytön puutteen vuoksi huonohon kuntoon. Ilmeisesti ei ole ihan niin helposti enää kuljettavissa kuin joskus aikanansa. Tällä kohdin reitti on kyllä hyvä. Ei voi moittia, että paljon tämän parempaa ei voi olla. Mukavaa neulaspolkua. Me käveleskellään täällä mettässä kohti Pukin siltaa. Voitais siellä katsoa toi reppu sitten. Tunnelma muuttuu saman tien, kun pääsee tämmöiseen suojelualueelle. Täällä on tämmönen kohtuullisen vanha kuusikko. Kuusikko jätetty ihan luonnontilaa. Alkaa tuntua jo retkeilyltä. No niin, ja sitten ollaankin tässä Pukin sillalla. Tosiaan niin uusi päiväreppu tuli hommattua siinä talven aikana. On pimeetä, niin on mukava tehdä vähän ikkunaostoksia netissä ja aina sieltä jotain tarttuu mukaan. No joo, tosiasiassahan niin alkoi olla 10 vuotta vanhoja noi meidän reput, niin vaati vähän uusintaa sitten. Siitä, että alkoi olla vähän rikki joka paikasta. Teipillä paikattu niin sanotusti. No repuksi sitten otettiin tämä Savotan jääkäri S.
näin yksinkertaista kantolaitettahan nyt ei sitten oikeasti olekaan, että eipä tässä ole kuin pieni tommonen vetoketjulainen tasku vaikka avaimille. Sitten loppuosa on omaa, tai loppu on sitten yhtä suurta lokeroa. Sen verran siinä on tosiaan, että juomarakolle on sitten erikseen se tila. Nämä kantovillekkeet, niin ihan perustollaan, että ei mitään pehmusteita tai mitään. Mutta onhan sitten hyvä reppu kantaa, että se on nyt tässä reilun tunnin ollut selässä ja ei sitä oikein huomaakaan. Että kyllä täytyy sanoa, että on hyvä. Eipä ole ennemmin ollut näistä Savotan pienemmistä repuista, että erillinen rinkka oli Savotan, mutta sekin hajosi 20 vuoden käytön jälkeen, että ilmeisesti kohtuu laatutuotteita on kyseessä. Ja Suomessa valmistettu. Meillä se on yksi semmoinen kriteeri, mitä tässä hommassa niin kuin tykätään puoltaa, että tuotaan suomalaisia, mielellään paikallisia toimijoita, jos vaan mahdollista. Mutta joo, nyt lähdetään takaisinpäin talsimaan. Melkoinen tulva tuossa on edessä nyt, että joudutaan sen nyt kiertämään jostakin tuolta, mistä nyt sitten ikinä pääseekään. Se on tämä kevät tämmöstä. Kesäinen keli sattuu tälle päivään sopivasti. On aina mukava, kun ensimmäisellä reissulla on edes hyvä keli, ettei aina saada sitä vettä. No joo, jatketaan mattaa ja katsotaan mitä löytyy. No niin, ja siitä ollaankin Pihlaiskoskella. Täällä koski kuohuu. Että vettä on kyllä reippaasti. Nyt käveleskellään tonne alajuoksulle takaisin sinne Kuusijärvelle ja pyörähän evä. Tultiinkin sitten tähän Pihlaiskosken kodalle. Sen verran rupes eväitä tekee mieli. Piti pysähtyä tähän kosken niin kuin yläjuoksulle. Oli niin kovaa syömistä, että piti jättää toi kellokin mittaamaan tämän ajan, mutta ei sen väliä. Mutta nyt jatketaan sinne Kuusijärvelle kautta Kuusikoskelle tästä pikkuhiljaa kohti autoa. No niin, ja siinä sitten Kuusikosken laavu, eli ympyrä on sulkeutunut niin sanotusti. Tosiaan niin vähän kokeilin tuota uutta GoProta ja uutta reppua ja uusia housujakin. Et oli tämmönen testireissu niin sanotusti. Housut on hyvät. Ei voi moittia, että kyllä niin kuin toimivaa kampetta löytyy sieltä, että ensimmäiset Revolution Rasen tuotteet meikäläiselle, mutta saattaa olla, että ei viimeiset. GoPro, no te olette nähnyt, osa kuvasta on sieltä, että kyllä mä nämä puhuvat päät on kyllä edelleen järkkärillä, enkä mä siitä kyllä kovin äkkiä luovukkaan. Paitsi ehkä pitemmillä vaelluksilla. Sitä pitää vähän miettiä vielä. Sitten tää reppu on hyvä. Ja tosiaan niin toi reppuhan on valmistettu Viron puolella eikä Suomessa, että sen verran tuosta olisi tulla sanottua väärin, mutta kuitenkin. Se oli tällainen Pihlaiskoski tällä kertaa, että tämä nyt on sama paikka, missä viime vuonna käytiin ensimmäisellä retkellä ja tänä vuonna nyt taas, että tästä taitaa tulla tämmöinen pieni tapa jopa, että toukokuussa lähdetään Pihlaiskoskelle Keurulle. Tänne kyllä ehdottomasti kannattaa tulla toukokuussa. Jos tänne tulee heinäkuussa, niin hyttysiä on sitten sen verran paljon, että ei ole niin sanotusti kivaa enää. Sen voin kyllä luvata. Nyt lähdetään saunan lämmitykseen tuohon mökille muutaman kilometrin päähän ja me jatkeskellaan sitten seuraavalla videolla. Varmaan laitan noita varusteesittelyä enemmänkin näihin videoille nyt tulevaisuudessa mukaan. Alkaa olla itsellä semmonen, niin kuin, että aika paljon käyttää niitä samoja, mitä on tullut hommattua ja hyväksi todettua. Tässä vaan miettii, kun tätä Savotan reppua kantaa, että pitääkö se rinkka kuitenkin vielä vaihtaa, että hommaa sen savottalaisen. Tällä hetkellähän se on ruotsalaisten valmista. Mutta ei mitään, laita kanavatilauksessa, jos tämmönen sisältö kiinnostaa ja me nähdään sitten seuraavalla kertaa. Se on moro!